vastus on kova ja joudutaan jokaista hetkestä taisteleen, niin ei se ole helppoa, mutta Nitroilla mennään. Kovaa. Nitroilla mennään. Ihan kohtuu kovia poikia. No, raskaitahan nää henkisesti on. kovaa kamppailua, nämä kaikki pelit. Tasasta vääntöä, tosi tasasta vääntöä. Maalin pelejä, joka tilanteesta kamppailtiin ja tosi ahtaalla oltiin. Nämä oli niin tasaisia nämä pelit, nämä oli kaikki maalin pelejä. Yhdessä tuli muutama maaliero, mutta sekin oli maalin peli. Molemmat joukkueet oli hetkittäin vähän hermostuneitakin ja kaikki pelit on vähän samanlaisia. Kyllä tuossa niin taisteltiin joka pelissä, jokaista kiekosta ja jokaista sentistä. Kävi siinä sitten varmaan vähän tuuriakin, että tehtiin ne maalit. Nämä oli hyvä poppi meille. Numerot valehtelee tietenkin totaalisesti. Vaikeuksissa oltiin. Kamppaillaan molempiin suuntiin ja siinä homma on, että pystytään. Kovaa vääntöä ja tasasta on niin tommoista se on sitten. Aina se kääntyy jompaan kumpaan suuntaan. Nitroilla mennään. Kovaa. Nitroilla mennään. Ihan kohtuu kovia poikia. Todella kova peli. Nitroilla mennään. Mikäs se hienompaa, että saipa arvosteta. Mutta kyllä meillä ei me sinne ihan maalipaikoille päästy. On ikään sen verran, ettei muista niitä vanhoja juttuja, niin tässä ja nyt on tosi hieno hetki. Kyllä noi Saipan jätkät, niin ne vaan jaksaa yllättää niin. Ne on ihan kohtuu kovia poikia. Kovaa. Nitroilla mennään. Ihan kohtuu kovia poikia. Nitroilla mennään. Tukkuun pitää poikia varmaan päästä.